Remo täällä ja mun on nyt aika lähteä elämään Intian muistoja uudestaan Sly 2:ssa, jossa vuorossa on jakso 2. Ja tässä kakkosjaksossa, siis tässä Sly 2:ssa, jaksossa nimeltä Tähtisilmien kohtaaminen, tulen perin pohjin hoitelemaan tämän jakson. Ensimmäinen osa siis tässä, mitä pelataan nyt sitten mun näkökulmasta, mun näkövinkkelistä, perspektiivistä, tuli siis tossa jokunen aika sitten. Ja sitten siitä se ihan ensimmäinen se Kairo-jakso tietysti sen 600 videon spesiaalin yhteydessä. Niin tossa kun toi ensimmäinen video oli nyt sitten tehtynä, ensimmäinen hullu tunnin mittainen sessio, joka kiersi läpi muistojen ja Pariisin katujen, niin mä en tiedä yhtään minkälaista palautetta siitä tuli, koska nämä on kuvattu niin paljon aikaisemmin kuin mitä ne julkaisupäivämäärät tai siis niin YouTubessa näyttää, jotenka mä teen tän loppuun ja syyskuun loppuun mennessähän tästä nyt sitten 2016 kaikki osat, kaikki jaksot on tästä pelistä hoidettu ja mulla on varmasti se platina tästä hoidettuna. Elikkä siis, jos te ihmettelette, että miten mä teen näitä Sly-videoita nyt vuonna 2016 vielä, niin kuin läpipeluuta tästä pelistä, joka tuli käytännössä 6 vuotta sitten, on se syy siinä, että mä hankin tämän HD-version vastikään heinäkuun alussa. Ja mulla ei ees ollut tästä näitä kaikkia trofeja lähellekään. Nää on jo pelattu ja miksi tuossa on tuo epämukava toinen L-kirjain, huomasin sen vasta äsken, se näyttää hieman kummalliselta. Mutta siis nyt LR-jätkän on aika lähteä jaksoon numero 2 ja aloita jakso X:stä. Nyt mennään! Toinen Clockwork-osa tuli esille Intiassa, joten me poikien kanssa lastattiin vaunu täyteen ja suunnattiin kohti seuraavaa uhria, Rajania. Tämä oli Calcuttan slummeissa kasvanut self-made man. Hän aloitti rikollisen uransa pikkukonnana, joka kaupitteli laitonta hyvän olon maustetta. Lopulta hänen operaationsa kasvoi ja hän ansaitsi paikan maineikkaassa Claw Gangissa. Myöhemmin hän kruunasi itsensä vuorten kuninkaaksi. Ja vaikka hän näkee suurta vaivaa vakuuttaakseen muut kuninkaallisuudestaan, show on lähinnä hänelle itselleen. Niinpä hän järjestää ylelliset kutsut juuri ostamassaan perintöpalatsissa. Hyvä syy näyttää uusinta hankintaansa, Clockworkin siipiä. Viholliseni symboli. Jos näit siipien silhuetin yötaivasta vasten, oli jo liian myöhäistä. Varsinkin jos nimesi oli Cooper. Rajan uskoo, että siipien esillä pitäminen tuo mainetta. Ehkä tuokin, mutta myös minut. A starry-eyed encounter. Ainoa juttu, joka tuossa videossa mulla jäi vähän silleen, että mitäs kummallista on se self-made man -osio. Kun mä olin pieni ja pelasin tätä ekaa kertaa, niin mä en tiennyt, mitä se oikein tarkoitti edes. Eikö ne voinut vaan suomentaa sen tee se itse mies. Mutta heti tähän alkuun, kun mulla on näitä hirviä kasa näitä arvoesineitä täällä, niin vois myydä nää kaikki nytten vihdoin kunnon XR-rynkytyksellä. Myös nämä aarteet täältä ja katsoo, että tuliko tiliä ja kuinka paljon. Jotenka otetaan tili tästä näin. 2100. Oi, sieltä vaan trofeja satelee. Ja se, oliko se nyt 1500, että mikä oli se suurin raha? Joo, 1500 se, että paljon kun nyt sitten oli taisteluväestö, savupommi, tolppala. Nyt vois kyllä ostaa jotain. Voisi ostaa ton, ja noita ei tarvi. No en minäkään ainakaan. Okei, mutta ihan tässä heti ennen, niin käynpä hakemassa ennen ekaa tehtävää, vaikka tuolla on tiedostele tanssisalissa, niin kaikki pullot ja aarteet. Ja tää on myöskin aika hyvin voi jakaa tän osioihin tän mestan, kun tässä on tää
muurien ulkopuolinen alue, muurien alue, muurien sisäpuolinen alue, sitten se niin kuin ne asuinpaikat sun muut tämmöset. Ja sitten tuohan on vielä ihan niin kuin itsessään erillään toi paikka. Ja sitten toi silta täytyy muistaa kanssa. Jotenka jälleen se sektoreihin jakaminen ja täältä on aina helpointa aloittaa. Täällä on myös se ensimmäinen aare. Jotenka 1/30 siitä niin. Käytetään aika syöksyä. Täällä on toinenkin. Ja tästä lähtee. Nyt olisi kyllä, jos olisi alamäki, niin olisi alamäessä aina yleensä hyvä olla se, mikä se on se. En mä edes muista. Ne ihme hiipimiskengät, mitkä saa siitä jakso kolmosesta, ne menee alamäkeen niin lujaa. Paljon siitä sai aika. No, 3, 5, 4. Okei, jatkuu seuraavaa. Ai niin, ja tässä heti myös jälleen kerran. Musiikin äänenvoimakkuus hiljaiselle pitää muistaa laittaa se taas päälle ennen tuota ekaa tehtävää. Jos mä meen tohon, niin tässä tulee kai joku radiokiikari hommelus. Joo. Kun nostosilta on ylhäällä, ainoa tapa ylittää joki on noita kiviä pitkin. Muistatko spiraalihypyn? Häh? Mäkö unohtaisin sen Cooperin perheen upeimmista varasliikkeistä? Aina kun olen lähellä teräviä esineitä, voin hypätä ja painaa ympyränäppäitä ilmassa, niin laskeudu spiraalia. Aivan oikein! Ei mitään muuta kuin ympyränäppäin. Tässä on se maaginen näppäin. No. Tonne nyt ei kannata vielä mennä, paitsi että siellä on pullo, niin mennään muuten vaan. Olisihan tuota muutakin päässyt tuota kautta sinne, mutta eipäs nyt mietitä sitä sen ihmeellisemmin. Silloin kun mä olin pieni, niin muistan, että noi kaikki käärmeet oli niin pelottavia, kun ne vaan pomppasi jostain. Hoitelin sut ennen kuin ettees tulee sieltä. Mulla on semmonen refleksi, että mä hoidon aina näitä pensaita, ihan sama mikä siinä on. Tulee vähän lapsuuden traumoja mieleen noista. Seuraava. Kuusio. Aha, sitten on pakko mennä ja pikkuhiljaa muurien sisäpuolelle. 7. Tuonne temppeli etualalle nyt ei vielä oikein kannata mennä. Toikin kuuluu vähän niinku siihen temppeli etualalle, joten eipäs nyt vielä mennä sinne. Pitää katsoa nämä katot ensin. Kato. Höhö. That was a pun, you know. 8. 9. Tuossa on joki, mikä erottaa hyvin eri sektoreita tästä paikasta. Se on kyllä hyvää. Voi pitää senkin mielessä. 3. 11. Tuosta alkaa olla aika kovaa pudotusta. Ei kuule pullokilinää vaikka on katolla, jos on tuolla alhaalla joku semmonen. Kilisee. Siinä, mutta. Tuolla näkyy pullo, mutta mä en vielä ylitä jokea. Sen sijaan menen tänne. Mä olisin kuvitellut, että täällä reunoilla olisi ollut vähän enemmän niin kuin näitä pulloja noilla ihme pikaarella, jotka työntää. Tarkoituksena on työntää vihollisia pois, mutta mennään joen yli, mutta ei ihan vielä kuitenkaan tonne mettään tai no. Niin. Tää nyt on kyllä niin helppo, että huhhuh. Puolet. Täällä on yksi täällä tunnelissa. Aha, nyt ollaan menossa niinku jo. No. Peanuts, kyllä. Alamäki. Ihmeellisiä tämmösiä pimeät käytöä. Nää on kyllä vaikeita. Kilinää. No tuolla, otetaan tuo sitten. Täällä olisi myös aare, siinä ei ole aikarajaa, mutta voihan se ottaa mukaan. Tuskin mä mitään osumia saan tällä matkalla. No, tuollakin olisi. Se on jo tuota taka-alaa. Niin täältä se alkuperäinen kilinä tuli. 2/3, koska se vika-aare on tuolla, niin voisit hakea nää kaikki tästä
palatsin etualalta. Tuntuu, että tuolla nyt ei enää mitään oikein ole. Tämäpäs oli ovella. 21. Täällä on 22 ja toivottavasti ne kaikki loput 8 pulloa on sitten niin sanotusti siellä vierasmaja-osastoilla. Siitä siis toinen aarre. Paljon se oli sitten, kun uurna oli jotain. Tää on 307. Vielä viimeinen aarre sieltä vierashommeluksista. Ja lähtökohtaisestihan täällä nyt ei kannattaisi olla mitään ihme pulloja, kun tää rojahtaa kaikkien niskaan tossa kakkosjakson lopussa, mitä täällä... Okei. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta 23 kuitenkin. Jotenka. No, siinä nyt tois yksi ainakin. Tuolta ylhäältä. Kaksi viis. Okei. 26. Täällä on aarre. Kuulen lisää kilinää. Täällä on kaksoispullot jossain tässä ihan lähistöllä. On. Kolme enää. Tuolla on seuraava kohde. Kaksi enää. Tuolla, joo, nyt kyllä mä luulen, että tää taitaa hoitua. Kun yksi enää, ja se on varmaan tuolla kärjessä jossain. Miten tonne niinku pitäis päästä? Megahypyllä. Tai mörintolppa laukaismiesellä varmaankin. Mä kuulen sen vikan pullon äänen jo. Se on tuolla. Juu, täydet tuli. Noniin, homma hoidettu. Tästä vielä turvatalolle ja sit tehtävää. Meni varmaan vähemmän aikaa kuin parissa vielä, no en mä tiedä, en ottanut niin montaa arvoa esiin, että tällä kertaa plus sitten vielä bug, oho, plus sitten vielä se, että ei mennyt johonkin turhaan hölinään ja turhaan tutorialisointiin tässä alussa niin paljon aikaa kuin ykkösjakson suhteen. Miksi sä käytät tässä aikajuoksua, siis miksi? Miksi ihmeessä? Ja siitä tuli sitten vielä 249. Mä painoin L3 ja se heitti R2:sta ton. Joo. Mä oon keksinyt tavan päästä juhlasalin yläpuolelle huomaamatta. Ainoa ongelma on, ettei tuolle parvekkeen ovelle pysty kiipeämään. Ei ongelmaa. Ympärillä näyttää olevan paljon oksia. Kävelen niillä. Kyllä vai. Kunhan ensin löytää sen, mistä aloittaa. Okei. Helppo nakki slai, kunhan vaan et mene. Siivet on taidettu hitsata tuohon patsaaseen. Ei, mitäs ne muuten pysyisikin? Ne näyttävät raskailta. Siipien kuljettamisesta tulee todellinen ongelma. Itsestäänselvyys, osa 348. Sähkövinssi! Siitä voi olla apua! Pentti kato häksää sen. Siinä se on. Rasan haluaa todellakin tehdä suuren vaikutuksen ihmisiin näillä juhlilla. Mä en muuten ikinä... Ehkä sun pitäis ottaa kuvia vieraista. No, otetaan kuvia vieraista. Ja siinä näkyy kaikki näköjään jo valmiiksi. Ok. John Bison, Glowgangin jäsen ja kanadalainen rahtaaja, omistaa puolet Kanadan junista. Niin, mä en muuten ikinä ole saanut tietää, että miksi Bentleyn ääni vaihtelee niin paljon tässä. Paul Gravitar, korkea-arvoinen Interpolin agentti. Hän yrittää varmaankin paljastaa Rashaanin mausterenkaan. Menkääs pois, joo. No, joku ihme varttio. Toinen Glowgangin jäsen, Arbetsio, on erikoistunut erikoiseen teknologiaan. Okei. Selvä. Vielä kaksi. Mä en tiedä, onko tässä joku tietty järjestys aina tässä tehtävässä, että mistä ne tulee. Karmelitakin on täällä. Hän varmaankin työskentelee. Kriivittärin kanssa. Ja sitten Neil. Tuohon se 8 jakson kommentointi just tähän kuvaan olisi ollut tosi hyvä. Niila!
Onko Niilakin täällä? Tuolta se tulee. Tiedät, se tulee tuolta. Tulee nyt. Mitä? Kaunis vartija. Kuvan arvoinen. Niila! Toinen poliisi peiteroolissa! Varasta varoaslai! Nää bilet on täynnä jepareita! Okei, nää kuvat riittää. Tuonne turvapaikkaan, niin ruvetaan laatimaan suunnitelmaa. Dia-esitys. Luolaan. Glockverkin siipien varastaminen keskeltä täpötäyttä tanssisalia vaatii harhauttamista. Ja lauma valeasuisia kyttiä tekee hommasta vaikeamman. Vaikka niitä voi käyttää hyväksikin. Me joudutaan joka tapauksessa jossain vaiheessa kohtaamaan Rajanin turvakopteri. Murray voi hoitaa sen jollain aseella, mutta hän ei pääse sisään palatsiin ennen kuin Sly avaa hänelle laskusillan. Voi sanoa tässä valmiiksi, että Sly 2 vaikeimmat tehtävät on varmaan ne, joissa ei itse pääse liikkumaan. Ja ne on käytännössä noi tykkitehtävät. Mitä tässä pelissä? Laske lasku sieltä no se tanssisali keikka on ihan hyödytön. Sitten tulee se toinen tehtävä heti perään. Otetaan se avainkeikka ensin, kun te tiedätte mitä mä tarkoitan. Sly, Murray ja mä ei päästä palatsiin, jolle sä laske nostosiltaa. Mielelläni, mutta Vinssi on lukittu. Mistä löytäisin avaimet? Avainvartijat ovat eri puolilla palatsia! Hattu. Livahda sisään, käännä taskut ja tuo avaimet lukitun Vinssin luo! Okei, taas toi Bentleyn äänenvaihdus. Mä en tajuu sitä. Tässä varmaan olisi ollut jotain herätyskelloa tarvistaa jotain. Mutta mitä jos mä käytän vaan tätä jätkää? Silti sain avaimen. Nyt tulee kyllä turpiin. Miten jos... Moikka. Koska this is a stealth game, you remember. What? Painoin ympyrä. Anna tänne pikakelauksella. Ja seuraava... No kai... mitäs ihmettä? Olisiko raapii helttiä kohta jostain? En varmana soita kelloa. Häh? Palaa paikalleen. Mitä mä sitä odottelemaan? Nyt jos tää on jotain helttiä, kiitos. On nää kooditehosteet kyllä loistavia. Se on hyvä, että tätä aikasyöksyä voi pitää pohjassa niin kauan, kunnes siitä päästään irti. Homma hoituu nopeasti tälleen näin. Onpas sulla paljon taskuissa. Ja missä on aini, mun pitää käydä siellä ensin. Shit. Noita itsestään katoavia ja hyvin hauraalta näyttäviä lukkoja on kyllä hyvin paljon Sly 2. Jaa, sitten matka... Hetkinen. Onks tää Mörin tehtävä nyt? Möri. Mennäs nyt ensin... Oh, shit. Ei mulla paitaa. God damn it. Ampuu vaan. Mikä tän tehtävän nimi oli? Vatkausta tanssisalissa. Oi. No, varsinainen tehtävä. Hei, tulin tansseihin. Valitan herra, mutta meillä on pukupakko. Onko smokkia? Ei. Valitan kaveri, ei smokkia, ei sisään. Oh snap. This is bad. Sorry Sly, jotenkin mä kokonaan unohdin pukupakko.
tule päästämään sua sisään ilman smokkia. Älä välitä, Bentley. Näin hienossa juhlissa täytyy olla ylimääräinen pingviinipuku jossain. Kokeile vierasmajasta. Ehkä joku on pakannut tuplasti. Ja näin meillä on uusi tehtävä, jonka nimi on varastasmokki. Oh. Se on lyhyt ja ytimekäs ja se kertoo myös, mitä tehtävässä pitää tehdä jo itsessään tehtävän nimestä. Minähän tulen sinne suoraan kuin syöksyen itsessään, jos tehostimen ottaa lukuun, niin melkeinpä jopa kirjaimellisesti. Perhana siltä olisi saanut plussaa. Okei, Bentley. Mä olen asemissa vierastalossa. Onko mulle tietoa? No jaa! Paras tutkia kaikki huoneet! Todennäköisesti joka huoneessa on ainakin yksi osa smokista. Mitä mä etsin huoneista? Tää ei oo mikään eksakti tiede. Penko paikkoja, kunnes löydät smokin osan. Paikkojen penkominen on mulle sopiva homma. Mä en yhtään muista, että missä huoneessa on mitäkin täällä, niin... Aha. Rajaan, joo. Taas tulee tää bossin puhe. Näitä tynnyreitä ei enää tässä Lai kakkosessa paljon ole ollut. Siinä oli tietysti se yksi tynnyrikeikka kolmosjaksossa ja kasijaksossa, mutta muuten niin ei niinku murto-osaakaan siitä, mitä olisi Lai ykkösessä. Ihan sama sinne vaan, vitoseen vaan. Sä saatat joutua käyttämään piilohyökkäystä! Muista, kolmion näppäimellä lyö tyypit ilmaan ja neljön näppäimellä paiskaat heidät kovaa alas! Hoitelen tuon taskulappun varten, mulla ei ole mitään paitaa, niin tää on ihan kauheeta. Eipä nähny, ei. Joo. No niin. Oliko se tässä? Oi, kokonainen takki vaan löytyi sieltä. Ja you know nothing about it. Tainapa vain häipyä. Nohän on nuo kattohuoneistojutut, miten tuolla voi puikkelehtiä, niin hän on ihan jänskiä. Mutta ennen sitä niin kuitenkin käydäänpäs täällä. Täällä on vaan pikkuvartijoita, niin ihan sama. Ja sieltä jopa löytyisi, joten poistutaan paikalta taas mahdollisimman nopeasti. Aha, huomattiin. Shit. Sitten pääsviittiin. Vähän isompi mesta. Tätä vartioidaan ekstra tarkasti. Se oli täällä kakkoskerroksessa, mä muistan tän. No. No jossain täällä. Pakko oli olla. No niin. Mennään pikakelauksella seuraava. Kakkonen. Mitäs täältä löytyy? Aha. No yksi taskulappu varten, joten tämä hoidellaan. Ja oliko jossain täällä? Joo. Käsineet huutomerkillä. Ja you know nothing. Once again. Jätäs puikkelehdin täältä pois. Nyt kun mä muistelen, että mitä kaikkea mä oon jo... niinku iskeny niin sanotusti, niin... Ja sitten päästään etsintöihin, ja missäkö ei mahtais olla? Pakko olla jossain täällä näin. Tos, ei. Tässä. Rosetti, asu valmis, ja nyt mennään tanssimaan. No niin, nyt kun sulla on täydellinen smokkipuku, ovimikko päästään sut juhlasaliin. Näin, sain plussan siitä vielä, hehehehehe. Ja matka jatkuu paikan päälle tehtävään ja tiedän jo minne mennä, jotenka mennään sinne suorinta mahdollista reittiä juosten täysillä, paitsi että ensin. Mikäs tän nimi oli? Hallitse tanssilattiaa. No, pieni muutos edellisestä, mutta kuitenkin. Smokki löytyi, herra. Totta kai. Mä tulin tanssimaan. Siin saan sitten vain.
Äläkä näytä animaatiota siitä, kun ovi avautuu. Miksipä se ei? Smokki valepuku toimii täydellisesti. Kukaan ei tunnista sua tuolta asusta. No eipä. Aikana sun pitää tanssia Karmelitan kanssa. Se vie sekä Karmelitan että muiden huomioon. Ainoa ongelma on, että se on tarkka tanssipartnereistaan, joten siihen pitää ensin tehdä vaikutus. Tiedän just oikean naisen siihen hommaan. Konstaapeli Nila, näytät ihastuttavalta tänään. Pitäisikö minun tuntea sinut? Mulla oli tapana jahdata sua Pariisissa. Pariisissa? Sly Cooper. Et kai sattumalta ole tullut antautumaan. Vanhalta rautakylätä valahtaisi pukukinttuihin. Niin hyvältä kuin se kuulostaakin, eikö tanssita ensin? Enchanté. Tässä on tämmösiä haasteita sekä operaatio että sitten tässä tehtävässä, mitä ei myöskään Sly kolmosessa ollut, kun sen kerran siinä laulussa. Askeleet. Sun vuorosi. Sitä ennen musiikki takaisin. Unohdin se nyt vasta ja muistin nyt. Eipä siinä sitten enempää. Meni ihan pieleen. Tässä on kyllä mielenkiintoa, mutta silti en mä nyt oo ajatellut niinku uudestaan pelaavani tämmöstä. Etkö minua siis vanhaa rautakylkeä vastaan? Kyllä vain. Haittaako se? Ei lainkaan. Tämmöset pienet cutsceneit tässä ihan niinku gameplayn lomassa. Missä oikein keskustelua, okay. Näitä ei kuitenkaan Sly kolmosessa ollut. Mä en muista, että kuinka paljon vaikeampi se oli siinä operaatiossa, mutta tää nyt ei oo kyllä vielä oikein mitään. Onpa hyvä tanssia! Kumpa liikuttaisit mausteitakin? Joo, niin varmaan. No niin, nyt alkaa tulee vähän haastetta. Hyvä. No. Miksi se voisi vaikeutua niinku joka ikisellä liikkeellä? Herkullista. Ja vaikka tää on valssin musiikki, niin totta kai se on pakko olla pistää niinku Sly Cooper-maiseen teemaan. Kiitos. Se oli ihanaa. Oi. Kiitos itsellesi, konstaapeli Niila. Tangoon tarvitaan kaksi. Aivan. Ja kolmas pyörä on liikaa. Niila, ystäväsi on melkoinen tanssija. Yritin saada hänet näyttämään hyvältä. Älä viitsi, Niila. Hän on taitavampi kuin sinä. Oh, burn. Ehkä me kaksi voimme tanssia myöhemmin, neiti. Neiti Fox. Karmelita Fox. Ja mielelläni. Oh shit, ja se oli kyllä keikan suorittamisen arvoinen lausahdus. Ja tungetaanko mut taas oville? Jaha, mut heitettiin näköjään ulos. No eipä siinä sitten. Petänkö turvatalolle? Ja miten olisi mörkyles kehiin? Ja täältä pitäisi olla jotain ihme tehostimiakin. Pistetään tuo vaikka, joo, antiolla. Minä tuhlasin paitaani tähän, niin minä kyllä hoitelen sinut ennen tehtävää. Tuo kopteri uhkaa kaikkia tulevia ilmaoperaatioita tällä keikalla. Jää, se on ohjusten ja kiväärien peitossa. Mitä jos eliminoisit sen tuolla ikivanhalla tykillä? En mä nyt tiedä. Okei, mulla oli musta tuntuu, että varmaan kaikki muu täällä palatsissa on vanhempaa kuin mitä tää on. No sitten rynkytetään. Tämä on raskasta hommaa, painella nappuloita. Tulee kyllä hullua sormijumppaa tässä. Ja mitä mä sanoin? Tähtää vasemmalla analogitaulalla ja ammut painamalla R1
päästä. Mutta varo, jos ammut liian kauan, ase ylitys menee ja sun on odotettava sen jäähtymistä. Tää on kyllä kauhia. Joo, I know. Se tulee joskus lähemmäs ja joskus menee kauemmas. Kun se tulee lähelle, niin pitäisi olla helppoa. Niinku just nyt tolleen. No nyt kun ne pyörii tolleen. Tässä on muuten hyvä soundtrack taustalla. Harmi, kun sitä ei vaan niinku oikein niinku niin sanotusti ehdi kuuntelemaan, kun koko ajan on tää tykin pauhu tässä etualalla tässä äänessä. Otetaan ihan rauhassa tässä. Oho, se oli tuuriosuma. Antaa omille saumat osuus sun vähän useammin. Ohitte! Kamalaa. Nyt mä hoitelen sut. Etkö saa ammu mitään muuta kuin noita? Noitia, höhö. Sä pistät mun pään pyörälle. Sä oot nyt tosi lähellä. Sä oot nyt niin lähellä, että mä osun sulle. Sulla on kyllä niin vähän helttiä, että sä oot kyllä kohta kone. En oo kyllä pelannut tätä niinku vuosikausi, niin kyllä nyt pikkuhiljaa alkaa ja muistuu että miten tuo kohteri oikein liikkuu niin sanotusti, niin sitä kautta homma helpottuu huomattavasti. Ja se oli siinä. Barry on voittaja! Hyvää työtä! Taivas on vapaa! Olisiko dia-esitys? Kyllä, kyllä. No niin, pojat! Sitten eteenpäin! Meidän pitää käyttää sähkövinssiä tanssisalissa päästäksemme Clockworkin siipien luo. Sen ohjaamiseen mun pitää hakkeroida Rajanin toimiston tietokoneet. Me tarvitaan myös vahva sahanterä siipien leikkaamiseen. Niin vahvaan terään Sly saa luvan viedä jalokivet Rajanin palkintonorsujen päähineistä. Lopulta mä lennän radio-ohjattavalla kopterillani ja hoidan palatsin ilmapuolustuksen. Sitten kaikki on valmista keikkaan! Bentleyn kopteritehtävät on kyllä varmaan pelin parhaimpia, suurimmalti osin. Se mikä on operaatios, niin se on kyllä ihan lievästi sanottuna helppo. Joka tapauksessa, niin tästä taitaa nyt Bentleyllä olla joku tehtävä, niin pakko hoitaa se kopteritehtävä ensin, kun se on niin kiva. Koska Slain tehtäviä on nähtävästi nuo loput sitten niin. Vältinpä juuri ja juuri. Kyllä mulla on täällä joku joo. Näin käytetään laukaisin pom. Shit. Well, that backfired. Mitä mä päätän tonne ylös? No niin. Siellä on varmaan jotain. No joo, noin. Tosi convenientisti. Siinä on just tommonen ihme pomppu jutska siinä sen alla. Silleen kivasti. Kanssa, ja olen valmis neutralisoimaan niiden ilmapuolustuksen. Me tarvitaan vapaa taivas keikkaa varten. No, olen varovainen. Kopterin osat ei ole halpoja. Vihollinen havaittu! Niin kuin se taloudellisesti asioista olisikin kiinni. Ja tiputa pommit X-näppäimellä. Noin samat nuolet oli vielä L3:ssa. Ne oli kyllä jees. Seuraa sitä takaisin toimintaan. Pitää taas muistella, että miten tää liikkuu, tää jeeppi. Se ampuu ohjuksia. Tee tiukka käännös. Tässä ei oo mitään boostinäppäimiä. Oh shit, tuolta lähtee paljon helttiä. Mistä ne vaan tulee päälle? Hyvin lennetty kamu. Okay. Eihän oo. Vaan tää Bentleyn tehtävä on tehtynä nyt vasta.
Ja vitsi, että oli muuten nopeekin vielä kaiken hyvän lisäksi. Bentley hoiti hommansa ja nyt on taas Slain vuoro. Sanoisin näin. En voi sanoa mitään hienompaa. En mä tiedä, mikä ihmeen lempinimi voisi sanoa tuohon. Jos siinä olisi mörisentä, niin voisi sanoa jotain semmoista tosi kliseistä niinku mörkyles. Niinku Slain kolmosessa. Mutta Kumpi se ensin muuta? Elefanttiryntäys on muistaakseni nopeampi. Otetaan se ensin. Se on kyllä ihan yllättävän vaikea. Muistin, kun mä ekaa kertaa pelasin sitä, niin mä olin silleen, että kuulostaapa helpolta. Mutta sitten niin ei se ollutkaan. Sly, meidän on keksittävä jokin tapa saada Rashaanin palkintonorsut aitauksesta. En tiedä, Bentley. Ovi näyttää raskalta. Jos röimin tuosta reiästä portaiden alla, voisin löytää toisen reitin. No, näinpä tehdään. Niin kliseistä. Yllättävää. Joten suoritan tietä sitten ulos. Mä en tiedä, onko ne elefantit tuolla sitten niinku aina myös tämän tehtävän jälkeenkin tai jotain. Vau, se on tosiaan säikähtänyt. Hyvin toimittu, Slain. Nyt tulee oikeesti. Sun pitää napata jalokivet molempien norsujen päistä. Jalokivet on upotettu tiukasti kankaaseen, joten sun pitää hakata niitä kepillä, kunnes se irtoaa. Mun pitää nousta katolle, jotta mä pääsen norsujen selkään, mutta ei sen pitäisi olla ongelma. Mikään? Unohditko sen sanan? Tässä tehtävässä on yllättävän vaikeaa pysyä stelttinä, sanon vaan. Ois nyt ois loistava sauma. Neljän rynkytystä. Animaatiota, jota ei voi estää siis. Mä tuun täältä taas. Kyllä tää nyt muistuu mieleen jo. Tosin tuota animaatiota ei voi estää, mutta mä pääsen heti sun kimppuun takaisin. Näin. Ja 3-6 puolessa välissä. Ja siinä koko hajos toi juttu. Okei, keskitytään sitten. Joo, paskat steltistä nyt sitten. We are going for this. No. No, ihan väärän ajoituksen pistin. Jalokivi juuri nimenomaan sahan terään. Minne se menee? Menee. Joo, nyt tulee toi synkronointi ton norsun päästämän truut äänen kanssa, niin sitä kautta on vähän helpompi miettiä tätä asiaa. Sä et voi talloumaan näköjään tuolta suunnalta. No, eipä sitten. Olen täällä odottamassa jo. Oi, sain osuman. Vaude. Tästä näin. Eikö vieläkään keikkaa suoritettuna? Se vaatii enää yhden iskun. Mä tiedän sen. Mä en osu millään. Hei, nyt tuu tänne, aikasyöksyllä. This is epic, I know it. Au! No niin, mission complete! Aha. Vartijahan on siinä valvomassa tätä kaikki, no kyllä niin. Vain. Näiden jalokivien avulla mä voin tehdä ultrakovan pyörösahan keikkaa varten. Sen tekemisen mä halusin nähdä. Ja tuonne siis matkamme käy. Ja mä taidan mennä tota kautta. Tuolta saattaa päästä nyt vähän nopeammin tässä kyseisessä tilanteessa. Kamerakulma on varmaan just tommonen niin kuin sitä varten, että se varmaan menee sinne putken läpi tai jotain. Luulisin näin. Ainakin pelaajalle annettiin semmonen olettamus. No missä sä ois voinut tulla tuolta? Mä oon kuullut luotettavasta lähteestä.
että vartijat pitää lukon yhdistelmää kirjoitettuna yhden taukopöytänsä alle. Joten mun pitäisi ryömiä jokaisen alle katsomaan. Se olisi tarkoitus! Totta kai tää peli on suunniteltu just silleen, että se pitää olla siellä viimeisessä, mutta no, mehän tiedetään se, niin eipä siinä sen enempää. Tosin mä kyllä nyt vedän tän nyt niin epästelttinä, ei kun just nimenomaan stelttinä, että hyppelen täältä näiden kaikkien pöytien läpi tänne ihan viimeiseen asti, jos se on. Ja näin yhdellä vilkaisulla Sly tietää sen. Ja muistaa sen, vaikka se oli joku 8 numeroinen, muistaakseni. Sitä ennen Holvi. Ja anna mulle hullusisku. Oh. Nyt kyllä lähtee savupommi. Sä sait hullusisku liikkeen. Koska en osaa lukea, kiitos kun kerroit. What? Joo, Sly vetää megahyppyjä taas vaihteeksi. Hienoa, että hommasit meidät sisälle. Murray kiittää. Ja sitten hommiin. Murtaudun molempiin Holvin tietokoneisiin, jotta pääsen juhlasalin yläpuolella olevan Vincen ohjaukseen. Mitäs laija mä sitten täällä tehdään? Hakataan porukkaa. Heti kun pääsen niiden palvelimelle, ne huomaavat meidät. Teidän pitää yhdessä pitää ne poissa mun kimpusta. Sinä ja minä, kaveri, rinta rinnan. Murray ei tunne pelkoa. Sama kuin siinä ykkösjakson viinikellarihiirien kanssa, mutta nyt saa ohjata Murraya. Sitten tason 6 suojamuuri. Ja arvaus mitä mä teen, näin. Paita kuluu tähän alkuun aika nopeasti. Lussaa. Slailla on loputon heltti tässä. Mä tiiän sen. No, sitten tason 5 järjestelmää. Et pääs. Kun hän on ohjelmoitu tässä niinku periaatteessa kai hyökkäämään jos nimenomaan Bentleyä kohden. Ja kaikkea hauskaa. Joo, mä annan Slain hoitaa tän mun puolesta. Okei, lähellä ollaan. Sitten takaisin tasolle 4. Tää on kyllä hauska tehtävä. Sanoisin, että varmaan niinku, ellei tän kakkosjakson paras, koska operaatio tässä kakkosjaksossa on nyt vähän niin ja näin. Tosi se, niin joo, en kyllä muistakaan. Olisiko tää jakso paras tehtävä? Sanoisin. No kivaa mätkimistä ainakin. Mätkiminen on hauskaa. Ei paljon puutu. Okei, tasolle 3. Nyt vois kyllä taas exploittaa tän liekkinyrkkeelle. Jaha, sullakin on liekit. Mulla on paremmat ja tehokkaammat. Aha, tuolla menee kyllä plussa. Mä käyn hakee sen. Ensin, oh shit. Et saanut iskua kuitenkaan. Hei, tuolla olisi plussa taas. Ja en. Oi, 2 yhdellä iskulla. Loistavaa. Sly on saanut varmaan jo 1 000 000 hittiä tässä tehtävässä tähän mennessä, mutta mä en oo saanut yhtään vielä. Musta tuntuu, että tää olisi ollut mielenkiintoisempi, jos tässä olisi saanut olla Bentleyn kanssa, noiden tietokoneen tehtävien kanssa nyt jo tässä kakkosjaksossa. Mä nyt vaan sanon tässä, olisi nekin voinut kiva nähdä, että mitä ne olisi pitänyt sisällään. Mitäs tuo kamera pukitti tossa? Jännät paikat, voin melkein maistaa sen! Joo, mäkin maistan. Ai että, kun maistuu hyvältä. Tosin Bentley ei sanonut, että maistuuko se hyvältä vai pahalta. Mua ei voi pysäyttää! Vince on mun hallussa! Kiitos taustatuesta! Ei kestä, mä ja iso kaveri hoidettiin homma. Murray, kytketään suora syöttö ja häivytään täältä niin kauan kuin reitti on vapaa!
Hei, mitä olisi vaikka joku dia-esitys? Eipä siinä. Okei! Synkronoikaa kellot! Tää keikka hoidetaan sekunnin synkro tarkasti! Tässä suunnitelma! Mä aloitan tuhoamalla palatsin pääsillan, mikä estää apujoukkojen saapumisen vierastalosta ja toivottavasti hämää Clockworkin siipien vartioita. Sly vie Karmelitan tanssimaan ja kun yleisö ihastelee heidän tangoaan, Murray laskeutuu tanssisalin sähkövinssillä. Alhaalla hän leikkaa siivet irti ja kelaa itsensä ylös. Murrayn pitää kukaan vielä paeta palatsista. Mä suojaan häntä sen ajan kopterilla, kun hän pääsee laskusillan yli. Me ollaan kuivilla. Ton mä muistin sentään. Kuivilla, koska joen ylitys tai jotain hauskaa. Tää on taas Bentleyn tehtävä tää operaatio, niin let's go once again pommita siltaa. Hei, eikö olekaan operaatio Hippodrop? Täältä tullaan. Okei, Bentley, Murray ja minä ollaan siirtymässä asemiin. Vieläkö uskot pystyväsi tuhoamaan ton sillan? Kyseenalaistan uskosi. Ei sillan räjäyttämiseen insinööriä tarvita. Ensiksi mä asennan panokset kaikkiin alakiiloihin. Kun rakenne muuttuu epästabiiliksi, yläkiilojen pidätysrenkainen pitäisi napsahtaa irti. Minkä jälkeen mä voin räjäyttää yläkiilat. Mä kyllä tiedän, että... Sortuu. Kunhan et jää alle, kun se kaatuu. Me tarvitaan sun aivot yhtenä kappaleena. Tässä niin, mä oon miettinyt, että... Niin joo, nyt alkoi se operaatiomusiikki. Se on ihan hyvä, sanoisin. Niin, tässä tilanteessa niin... mitä mä olin sanomassa? Niin se, että harmi, että tässä, kun te olette huomannut näitä katsineen, onko teillä ollut sama ongelma näiden HD Collection pelaamisen kanssa, että ne vähän niinku jää junnaamaan ne vuorosanat. En tiedä, mistä se johtuu, mutta ihan sama. Ei se paljon vaikuta. Pidentää vaan vähän videota. Ensimmäinen. Oh-oh. Silta alkoi sortumaan. Varokaa varjoja. Enää yksi kiila jäljellä. Nää vaatiikin sitten jo kaksi. Okei. Okay. Oh shit. Oh shit. Oli palkki välissä, en ehtinyt tarpeeksi nopeasti pois tieltä. Joo, kyllä tää hoituu. Hoituu. Vielä yksi kiila ja silta laskeutuu. No niin, let's go. Okei, Sly, silta on sortunut. Lämmitän vaunun ja valmistaudun RC-kokkeen. Sitten kun on uudelleen pelaamassa tätä episodi 2, niin totta kai se silta on siellä. Mitä? Silta on tuhottu. Ota niin paljon miehiä kuin tarvitset ja tutki asiaa. Ei niinku mitään kiireen tuntua nois vartioissa. Ois sentään nyt juoksu. Niillä sentään on se animaatio. Näyttää siltä, että Bentleyn pikku hämäys onnistui. Aloittakaa vaihe 2. Mä huolehdin Karmelitasta ja vieraista. Hoitakaa te raskaat nostot. Nonne. Neiti Fox, taidatte olla tanssin velkaa. Joo, oli aikakin. Kuulin, että lähdit. Odotin vain oikeaa hetkeä. Toni, let's go for it. Ai että, on se niin vaan. Aha, kopiona ykkösestä lähtee ainakin. Näillä näkymin. Hei, tää pitäisi olla operaatio. Vähän haastetta. No. Mitä tämmöseltä muistipelitehtäviltä voi olettaa? Oletko poliisimiehiä? Työssäni olen usein tekemisissä poliisin kanssa. Niin no, tosin tää peli ikäraja nyt on se 3 plus, että jos tässä on joku muistipelijuttu, niin ei se kauhean vaikea voi olla, sitä mä vaan tarkoitin. Ooh.
Sinne menee. On se tanssimiehiä tuo Rajan poju. Vaan kahta näppäintä yhä. Jos se olisi neljää kerralla, niin sitten olisi varmaan vaikeuksia. Nyt on jo kolme. Pitäis päästä siihen neljään. Että uskoni is restored. Mut eipä taida tulla. Aha, tää on vika. Kuulee jo musiikista. Kyllä mä nyt valssin tiiä. On mä nyt sen tää vanha tanssin. Kerro, muukalainen. Kuka olet? Miksi pilata hetkeä? En ymmärrä. Siivet! Mitä tapahtui Clockworkin siiville? Mitä? Kuinka? Kuka olisi? Hei! Cooper! Olis vähän niinku pistänyt vähän möreyttä tohon ääneen, niin silleen Cooper! Se olisi ollut vähän parempi homma. Ja sitten pitää suojata. Tää on varmaan vaikein osa tässä operaatiossa. Ylivoimaisesti sanoisin. Mutta eiköhän tästä hyvällä luotolla hoidella. Tää niinku pyörii niin paljon kömpelömmin kuin mitä Sly kolmosessa se Penelope vastaava. Tähän mennessä täydellisiin osumiin, mutta tuskin kestää putki loppuun asti lähellekään. Miten se osuu niihin? Kylläpä kaukaa ne pommit vielä niinku osuu, niin sanotusti. Oh shit. Juu, mä yritän tässä. Kaksi kerralla. Jos tulis kolme, niin se olisi ihan jees vielä. You're dead. Everybody's dead. Olisi varmaan mörin kannattanut, jos olisi ollut fiksu, niin poimia se plussa tosta matkalta, kun semmonen oli siinä. Kaksi kerralla. Ampuu jo. Kaukaa. Ja kohta tulee keikka suoritettu. Ai että, mä voin jo poistua tänne näin. En päässyt kauhean pitkälle. Octavio Sly kolmosesta. Kaasupohjaan! Kun mä ja jengi paettiin Clockworkin siipien kanssa, Karmelita paljasti itsensä ja alkoi tehdä pidätyksiä joka puolella. Kiva asu. Rajanin maine oli menetetty ja hän joutui pakenemaan omista juhlistaan. Nyt hän piileskelee syvällä viidakossa. Jengiä me otettiin lomaan ja suunnattiin Bollywoodiin. Se ei ollut helppoa, mutta lopulta me saatiin Murraylle rooli intialaisessa musikaalissa. Olin iloinen, että kaverit sai rentoutua, mutta Rajan oli vielä jossain. Stereotypioita täynnä. Tiesin, että hänestä olisi vielä harmia. Eihän. Mitä olisi seuraavan episodin paikka? Koska? Rajanin ilme vähän muuttuu. Oi! Näyttääpä kamalalta. Saalistaja herää. Tästä sai oikeastaan koko kuvan. Kolmosjakso on ehkä mun, en mä tiedä. Kakkosjakso on varmaan mun vähiten suosikki tästä, mutta ehkä kolmosjakso tulee siihen hyvänä kakkosena. Ai niin, onhan mun mielestä nelosjakso on kyllä ihan kauhea. Nelosjakso on lapsuuden traumat tulee esiin, mua pelotti se pienenä. Mutta kakkonen itsessään, niin se oli vaan niin blää. Kolmasen tää hulluja panoksia tulee jo ekat hullut plot twistit siinä ja spoiler alertit ja kaikkea mahdollista, mutta tää video oli kyllä tältä osin tässä. Ei oo mitään ekstra videota Sly 2 kakkosjaksossa, eikä ole Sly 2 kolmosjaksossakaan enää tässä PS3-versiossa, eli kolmosjakson PS3-versiossa ei enää ole kolmosjakson erikoisvideota, koska otettiin ne pois, siellä on vaan ne koodit, että hyppää jaksoon 8 tästä. Elikkä se siitä tältä erää.
loppas ja näkemiin ja paljon tässä nyt sitten meni. 1.12. No, senkin voin vetää vaikka kuinka ja paljon nopeammin, mutta minähän tutkin paikkoja ja minusta on kivaa vain pelailla tätä. Joten näkemiin täältä, rasanko se vielä uudestaan ja outroa peliin.